9.23. Yhdentyminen. 26. tammikuuta 2026. 7 ukkosen jylinää puhuvat. Kuulkaa Adonai Jahven sanat, jotka on annettu Jeshua Hamashiakin käskystä nyt paljastettaviksi mahtavan sanansaattajani ja palvelijani, joka on Piplardion 144 kautta. 7 ukkosen jylinää puhuvat. Kuulkaa nämä sanat, jotka Piplardion 144 on nyt vapauttanut maan päälle, ja kuulkaa ja totelkaa ja ymmärtäkää nämä kaikuvan auktoriteetin sanat, jotka Juudan heimon leijona on antanut suuressa ja mahtavassa ukkosen jylinässä. 9.23. Kätkeytykää. Kuulkaa sanani ja nouskaa valon soturini. Kuulkaa sanani, jotka on annettu Piplardion 144, sillä ne ovat teille kaikille minun valon sotureilleni. 9.23. Jeshua Hamashiakin pojille annettu Piplardion 144 teitä kaikkia varten. 9.23. Kallista korvasi nyt, kun olet antanut todistuksesi, ja kuule sanani, poikani. Kuule ja usko, että minä jätin nämä sanat sinuun vapautettaviksi minun käskystäni, jotta saisit tietää, kuka sinä olet minulle. Jotta ymmärtäisit, miksi olen kätkenyt sinut itseltäsi tavoilla, joilla olen. Jotta ymmärtäisit todellisen perheesi ja kuinka sinä synnyit ja kuka poikasi on, ja mihin tarkoituksiin olen parantanut ja säilyttänyt hänet elossa ja mitä varten. Vaikka kirjoitat tämän monien kyynelten läpi, pyydän sinua vain jatkamaan kirjoittamista, koska ymmärrän, kuinka vaikeaa tämä on sinulle, sillä olen ollut kanssasi joka askeleella, jonka olet koskaan ottanut kestääksesi minun vuokseni ne asiat, jotka lähetin sinut suorittamaan, vahvistaakseni ja opastaakseni sinua. Sillä totisesti minä maksoin syntisi täysin, joten lepää minussa, koska minä olen isäsi, joka rakastaa sinua ehdoitta, ja minä olen kasvattanut sinut henkilökohtaisesti omalla kädelläni, poikanani ja vasempana kätenäni, ja tämä Adonai Jahven määräyksestä ja käskystä, joka on adoptoinut sinut minun huonekuntaani täydessä kaksoiskunnioituksessa. Ja tämä perustuu yksin uskoon eikä sukujuuriisi, sillä uskon lapset perivät isille tehdyt lupaukset, eivät lihan mukaiset lapset. Ymmärrä kuitenkin, että olen säilyttänyt lähisukuni verilinjoja, niin veljieni ja sisarteni Adonai Jahven käskyn mukaisesti, jotta totisesti minun verisukulaisuuteni jatkuisi elossa ja teidät kätkettiin ja hajotettiin kansojen sekaan, jotta te säilyisitte ja pysyisitte elossa. Muutoin Heilel ben Shakar olisi tappanut kaiken minusta, ellen olisi kätkenyt teitä tällä tavoin, eikä näissä toimissa ole henkilöön katsomista. Siksi katso minuun, Piplardion 144, ja katso yksin minuun suuressa uskossa, ja ymmärrä, että olet valittu astia, jonka Adonai Jahve on luonut ja tehnyt, ja antanut Jeshua Hamashiakille, ja sinut on luotu iankaikkisia tarkoituksiani varten. Ja niin, olen antanut sinulle 7 ukkosen jylinän voiman, joka on ommeltu henkeesi ja täydellä profetian hengellä, joka on syntynyt sinuun Adonai Jahven käskystä. Totisesti olen tehnyt sinusta mahtavan ja voimakkaan, ja olet ainutlaatuinen ja myös erilainen kuin toverisi, ja tämä vain siksi, että sinulla olisi kyky kantaa 7 ukkosen jylinän täyttä voimaa, jotka on nyt ommeltu sinuun iankaikkisesti ja ikuisesti. Ja myös, että kykenisit käsittämään mysteerieni syvyydet, jotka nyt paljastuvat sinun kuuliaisten tekojesi kautta,
joissa olen johtanut sinua askel askeleelta. Selaa. Ymmärrä siis, ettei kykyjäsi annettu, jotta saisit tämän maailman hyvyyksiä, kuten nämä langenneet vartijat yhdessä Heilel ben Shakharin kanssa sinulle lupasivat, vaan jotta kestäisit heidän hyökkäystensä täyden voiman elossa, jotta voisin sitten parantaa ja vahvistaa sinut ja luoda sinut uudelleen ja yhdistää sinun hyvin runsaan älykkyytesi minun tarkoituksiani varten, joka oli pirstaloitu ja vahingoitettu kemiallisesti suurella pahan suopuudella. Ja tämä sallittiin, jotta näyttäisit vihollisillesi voitetulta, vain noustaksesi vahvempana suuremmassa uskossa, jotta kaikki tietäisivät, ettei kukaan voi temmata pienintäkään minun pienokaisistani, minun voimakkaista ja Adonai Jahven valtuuttamista käsistäni, ja erityisesti niitä pienokaisia, jotka tulevat luokseni viattomuudessaan, kuten sinä teit monta kertaa nuoruudessasi ja alttarikutsuissasi, joissa sinetöin sinut pysyvästi tarkoituksiani varten, tietäen ne epäoikeudenmukaisuudet, jotka sallittiin vahvistamaan päättäväisyyttäsi, niin että se on nyt murtumaton minun käskystäni ja 7 ukkosen jylinän täydestä voimasta, jonka olen istuttanut sinuun iankaikkisesti ja ikuisesti. Ymmärrä, että kurituksessani ja ruoskimisessani, joka annettiin suurimmassa rakkaudessa, mutta ankarasti sinun pelastuksesi tähden, vihollisesi olettivat typerästi, että perikatosi oli lähellä elinvaurioiden vuoksi, jotka aiheutit itsellesi järjettömässä kapinassasi, jonka aiheuttivat monet ohjelmointikerrokset, joita he olivat tietämättäsi istuttaneet sinun nuoruudessasi. Kuitenkin tämä sallittiin, jotta ymmärtäisit täysin heidän tapansa ja tulisit iankaikkisesti taotuksi heitä vastaan täydessä sopusoinnussa Adonai Jahven ja Jeshua Hamashiachin tahdon ja tarkoitusten kanssa, jotta tuntisit vihollisesi täysin ja ymmärtäisit näiden olentojen pahan luonteen, jotta seisoisit minun puolellani täydessä sitoutumisessa ja paljastaisit heidät todistuksessa sekä käyttäisit heidän omia tekniikoitaan ja koulutustaan heitä vastaan heidän tuomiossaan, joka on nyt täysin täällä. Ymmärrä siis, että nämä ovat asioita, joita olet aistinut ja nähnyt ja jotka muut ovat huomanneet, jotka ovat loistaneet läpi voimakkaina välähdyksinä, jopa varjona tulevasta, jotta elämäsi aikana kasvaisit täyteen ja mahtavaan uskoon siitä, miksi olen sinut tehnyt ja mikä sinä nyt olet. Siten, että nousisit täydessä yhteisymmärryksessä Adonai Jahven kanssa, täysin avoimin kasvoin isäsi Jeshuan edessä, suoraan uhmaten kaikkia langenneita, jotka sinulle luvattiin. Juuri nämä samat langenneet vartijat ja itse Heilel ben Shakhar, jotka olet nyt voittanut pysäyttämättömällä ja väkivaltaisella voimalla, joka sisältyy noihin 7 ukkosen jylinään, jotka nyt vapautetaan maan päälle. Että olet täysin julistanut heidän lähestyvän tuomionsa heille kaikille, niin että nyt heidän tuomionsa alkavat voimakkaasti niin äkkiä ja odottamatta nyt yhdessä hetkessä pedon kanssa. Ja niin sinua vainosivat ja jahtasivat nämä langenneet vartijat, joihin typerästi sidoit itsesi liiton valalla, jonka minä kumosin täysin vanhurskaudessani ja anteeksi annossani ja valitun astiani täydellisessä ennallistamisessa, joka annettiin vihollisteni käsiin vain minun iankaikkisia tarkoituksiani varten, jotta sinut muovattaisiin ja vahvistettaisiin ja tehtäisiin voimakkaaksi ja mahtavaksi minun tarkoituksiani varten ja jotta oppisit kuuliaisuutta ja kuolematonta uskollisuutta isällesi Jeshualle. Ymmärrä totisesti, millaiseksi typerykseksi tulit synneissäsi, että isäsi Jeshua oli ainoa, joka pysyi kanssasi yhdessä poikasi Vincentin kanssa. Ymmärrä, etten ainoastaan ole ollut kanssasi kaikkina aikoina, vaan olen myös ankkuroinut itseni poikasi sydämeen, jonka nimesin Vincentiksi, jotta sinulla olisi suuri usko hänen täydelliseen voittoonsa kaikista niistä, jotka hyökkäsivät hänen kimppuunsa,
epäoikeudenmukaisesti yrittämällä lopettaa hänen elämänsä. Juuri näille samoille pahoille olennoille sinä tuot suuren oikeuden, hyvityksen ja vihan, joka annetaan ilman armoa ja samalla tavalla kuin he ovat tehneet muille. Ymmärrä, että olen suojellut ja pelastanut sinut elossa, samalla sallien sinun kärsiä suuresti syntiesi tähden kurituksessani ja ruoskimisessani, jota sovellettiin runsaasti romahduttaakseni jokaisen sinuun ohjelmoidun sivupersoonan, poistaen täysin kaikki jäljet heidän teoistaan sinusta ja myös perheestäsi, ja totisesti, teidät 3 on pidetty elossa yliluonnollisesti minun tarkoitustani varten ja minun mahtavassa voimassani. Siksi lepää minussa täysin, poikani, ja ymmärrä, etten ole koskaan jättänyt enkä hylännyt sinua. Ei niin, että olisin hyväksynyt tai osallistunut synteihisi, joita halveksin suurella inholla, samoin kuin sinä nyt eheytyneenä, vaan että säilyttäisin ja pelastaisin sinut elossa niiltä, jotka lähetettiin tappamaan sinut, joiden aikeilta ja juonilta pelastin sinut elossa armossani, rakkaudessani, myötätunnossani ja laupeudessani sinua kohtaan. Bibliardion 144. Ei niin, että katsoisin henkilöön, mutta sinua vastaan hyökättiin ja sinut voitettiin nuoruudessasi epäoikeudenmukaisesti ja epäreilusti, ja sinut huumattiin ja sinua hyväksikäytettiin ja pilkattiin ja kiusattiin, ja yleensä tallottiin jalkoihin oman perheesi toimesta, joka oli langennut pahoihin ulkopuolisiin vaikutteisiin, jotka nämä pahat vartijat olivat lähettäneet. Ja tämä siksi, että sinut ja siskosi molemmat merkittiin ala-asteella niin sanotun lahjakkaan resonanssinne vuoksi, ja sitten teidät erotettiin ja teitä tarkkailtiin ja manipuloitiin indoktrinoijienne toimesta heidän vääristyneitä ja pahoja tarkoituksiaan varten, jotka koskivat luonnollisia kykyjänne ja älykkyyttänne, jotka Adonai Jahve oli antanut ja muovannut yksin minun tarkoituksiani varten. Ja niin teidät molemmat merkittiin ja teistä tehtiin kohteita ja teidät erotettiin ja nämä pahat langenneet vartijat lähestyivät teitä Kenneth Scott Dentonin persoonassa, joka on itse asiassa Kokapiel, ja sinä, Bibliardion 144, teit liiton heidän kanssaan, epäpyhän, arvottoman ja sitomattoman liiton ikäsi sinulle annettujen huumeiden, kestämäsi painostuksen ja noituuden vuoksi, jota nämä pahat langenneet vartijat harjoittivat sinua vastaan, mikä on merkittävää, ja jonka olet nyt voittanut täysin minun voimallani ja mahdillani. Mutta erityisesti siksi, että olet iankaikkisesti sinetöity minun pyhällä vanhurskauden hengelläni, eikä koko Adonai Jahven luomakunnassa ole olentoa, joka voisi murtaa tuon sinetin, vaikka he yrittivät monta kertaa ja monin tavoin, jotka tapahtuivat sinun tietämättäsi, Bibliardion 144, mutta armo annettiin minun mahtavalla kädelläni, joten totisesti nämä jumalattomat eivät koskeneet sinuun. Sen tähden se, mikä muutoin olisi tarkoittanut tuliseen järveen johtavaa luopumusta, vakavien, väkivaltaisten, pahojen ja tehtyjen tekojesi vuoksi, on poistettu sinusta ikuisiksi ajoiksi niin kauas kuin itä on lännestä, ja olet puhdistanut itsesi minun sovitusverelläni kaikessa. Pysy siis uskollisena ja kulje kanssani täysiin tarkoituksiisi, jotka annetaan nyt, Bibliardion 144, koska tämä nyt-kausi päättyy vain Kristuksessa uskollisten lähtöön, joka aloittaa yhden hetken pedon kanssa. Siitä huolimatta mikään ei voi vähimmässäkään määrin muuttaa Adonai Jahven iankaikkisia suunnitelmia. Joten sen sijaan, että olisin suojellut sinua ja sisartasi heidän juoniltaan, menetelmiltään ja suunnitelmiltaan, sinut sen sijaan taottiin ja muovattiin suuressa ahdingossa, jonka omat syntisi aiheuttivat, mutta jota armoni ja laupeuteni tylsyttivät. Siksi riemuitse suuresti, Bibliardion 144, olet voittanut kaikki asiat minun voimallani, johdatuksellani ja kädelläni. Shalom voittajani,
sinut palkitaan täysin nyt, täydellä perinnöllä, jonka Adonai Jahve itse antaa sinulle suoraan kädestäni. Nautin nyt ja shalom. Ymmärrä, että olet valittu astia, etkä ole sidottu näihin tietämättömyydessä tehtyihin nuoruutesi synteihin, sillä heidän menetelmänsä särkivät ja pirstaloivat sinut ja isäsi, joka tarkoitti hyvää tietämättömyydessään ja epätoivossaan, antoi sinut heille täysin. Siitä huolimatta minä olin kanssasi jopa Marchwoodin asunnoilla, missä sinut opetettiin kiroamaan nimeäni ja pilkkaamaan Adonai Jahveasi. Siitä huolimatta sait armon mainituista asioista ja olit juuri siellä, missä Adonai Jahvesi tarkoitti sinun olevan. Ei niin, että Adonai Jahvesi tarvitsisi heidän arvottomia tapojaan tai entisiä syntejäsi, vaan jotta oppisit tuntemaan vihollisesi läheltä ja henkilökohtaisesti. He traumatisoivat ja hyökkäsivät kimppuusi julmasti, ja minä sallin heidän hyökätä kimppuusi vahvistaakseni sinua ja opettaakseni sinua taistelemaan puolestani, eikä antautumaan ja luovuttamaan kapinallisessa tottelemattomuudessa, jonka he itse asiassa istuttivat sinun suggestiolla luomiensa alter-persoonien kautta. Ja niin on, että kaikki Adonai Jahven mestariteokset ovat ainutlaatuisia samalla tavalla, ja ne on taottu ahdingon ja puhdistuksen tulissa suunniteltuja tarkoituksiaan varten. Ja niin on, että minä ilmestyin sinulle asunnossasi Long Island Cityssä vuonna 1996 ja annoin sinulle toimeksiannon siellä Long Island Cityssä Rich Nieton kautta, kun työskentelin hänessä voimallisesti, jotta hän avaisi raamattunsa ja vihkisi sinut virkaan yksin minun tarkoitusteni mukaisesti. Ja niin minä kutsuin sinut palvelukseen, poistaen sinut polulta, jonka olit typerästi valinnut ja jota sinun sallittiin kulkea vain juuri niin kuin Adonai Jahve tarkoitti toteuttavansa iankaikkisissa täydellisen lunastuksen suunnitelmissaan. Vaikka jalkasi oli asetettu maalliseen menestykseen, elämäsi olisivat päättäneet ne, joihin olet liittynyt Heilel ben Shakarin käskystä aivan samalla tavalla, sillä hän ei tee muuta kuin varastaa, tappaa ja tuhoaa. Poistamalla sinut tuon laajan tuhon polulta kyvykkäässä ja vaarallisessa tilassasi, minä tylsytin sen koulutuksen, jonka olit oppinut ja joka oli istutettu sinun kokapelin toimesta, ottamalla sinut palvelukseen johdattamalleeni polulle ja palveluksen väylille, jotka avasin ja tarkoitin sinulle, ja tämä tapahtui turmeltuneessa laodiikkealaisessa babylonialaisessa kirkossa, jotta oppisit heidän tapansa inhoten, langeten ylpeyteesi ja kieltäytymiseesi hyväksyä apuani tavalla, jolla sen tarkoitin. Kuitenkin entisissä babylonialaisissa ja laodiikkealaisissa tavoissasi opit ja tutkit paljon palvellessasi Kristusta Jeesusta, joka johti ja vahvisti sinua joka askeleella. Minä koettelin sinua paljon ja usein, antaen sinulle jokaisen tilaisuuden hyökätä monien ja erilaisten yksilöiden kimppuun, joiden sallittiin ahdistella ja yleisesti kohdella sinua kuin maan pohjasakkaa. Ja tämä johtuu siitä, että sinä jaat minun kärsimykseni ja olet kärsinyt paljon ja suuresti Adonai Jahven iankaikkisten tarkoitusten tähden, jotka on annettu sinulle täysin Jeshua Hamashiachin kasvoissa. Ja kuten sinulle on kerrottu, jotkut asiat ovat minun ymmärrettäviäni ja tiedettäviäni, koska minä olen se, joka on kasvattanut sinut tarkoituksiani varten ja olen nyt paljastanut todellisen itsesi, mikä on valtavan merkittävää, vaikka sinua sattuukin kirjoittaa näitä sanoja juuri nyt ja haluat itkeä sen vuoksi, kuinka pahasti sinut sirpaloitiin. Bibliardian 144. Hyväksy rakkauteni ja eheyteni ja ymmärrä, että kosto kuuluu minulle ja sinä olet tärkein tuomion ja toimeenpanevan vihan välineeni. Siksi kestä edelleen kovettamiseni, kun valmistan sinut täysin yhdentymiseen, jotta sinut voidaan muuttaa ja saattaa perintöösi ja varustaa, ja jotta voit lähteä välittömästi ja nopeasti
sillä kuten tiedät, sinut ja monet 144 000 järjestyksestäsi sinetöidään, he astuvat liittoon ja saavat suuren voiman, ja monet teistä palaavat sitten maan päälle minun tarkoituksiani varten, jotka ovat merkittäviä sekä pelastukseksi kaikille, jotka tulevat pelastukseen, että iankaikkisesti tuhoisia langenneille, koska heidän täysi tuomionsa on määrä langeta nyt minun käskystäni. Piplaridion 144. Siksi lepää rakkaudessani ja lepää sylissäni. Olet suorittanut tehtäväsi, vaikka se vain valmistaakin sinut lähtöön, ja työsi tässä muodossa on nyt täysin saatettu päätökseen todistuksena. Sen tähden pidä huolta perheestäsi ja ota vaarin sanoistani riippumatta siitä, mihin kirjoihin ne on tallennettu, ja jatka lampaideni ruokkimista, kuten teetkin, valmiista ja halukkaasta sydämestä ja siinä ajoituksessa, jossa sinua johdan. Ymmärrä siis, että suostumuksesi on tarpeen ja vaaditaan, ja siksi olen näyttänyt sinulle osittain joitakin asioita, joita teet minulle lähitulevaisuudessasi, joka on nyt, ja yhdentyminen on tullut koko maailman ylle nyt. Siksi katso minuun, Piplaridion 144, ja katso ainoastaan minuun, äläkä katso oikealle tai vasemmalle, vaan katso ainoastaan minuun ja sanoihini, jotka olen kylvänyt sinuun ja jotka ohjaavat sinua tielläsi ja myös suodattavat totuuden erheen seasta sisälläsi, jotta voit seisoa täsmällisesti minun tarkoitusteni puolesta, jotka ovat nyt. Se, mitä tunnet, Piplaridion 144, on, että olen täyttänyt sinut täydellä profetian hengellä, joka on mahtava ja voimallinen, ja olen valmistanut sinut komentamaan 7 ukkosen jylinän täyttä voimaa ja mahtia, jotka annetaan täysin sinun komentoosi, kun johdan sinua askel askeleelta. Eikä uudessa muodossasi tule koskaan olemaan erehdyksiä, syntiä tai virheitä, sillä sinä olet oleva täydellinen, ja tämä suuri ja mahtava voima ommellaan sinun ikuisiksi ajoiksi, eikä se enää koskaan poistu. Ja tämä palkkiona Adonai Jahven luomakunnan huolenpidosta ja vartioinnista, joka on nyt asetettu minun käsiini yksin hänen käskystään. Ymmärrä siis, että sinulla tulee olemaan suuri valta ja suuri vastuu ja suuri palkkio ja auktoriteetti annetaan sinulle, ja koko Adonai Jahven valtakunnassa ja luomakunnassa on oleva Jeshua Hamashiach ja sinun Adonai Jahvesi, joille raportoit ja olet vastuussa ja jotka ovat voimakkaampia, pitäen sinut ikuisesti siellä, missä haluat olla, eli vakaasti ja täydellisesti meidän tahtomme keskipisteessä, ja sinut varustetaan täydelliseen kuuliaisuuteen. Sinä liikut täydellisesti ja täydellisessä tahdissa, eikä mikään estä kommunikaatiotamme ja yhteyttämme. Me todella liikumme kuin yksi uusi ihminen, jossa olet isäsi Jeshuan suorassa komennossa ja vaellat minun täydessä auktoriteetissani, voimassani ja mahdissani, ja ainoastaan valtaistuimellani minä olen suurempi, mutta sinä vaellat täydellisesti minun puolestani vasempana kätenäni ja Shaul oikeana. Siksi lepää minussa, Piplaridion 144, koska tehtäväsi on suoritettu, joten jatka puhumista ja tule isäsi Jeshuan luo ja ymmärrä, mitä olen kirjoittanut sinusta siinä avoimessa pienessä kirjassa, jonka olen avannut käsissäsi, jotta voit ymmärtää kaiken, mitä sinusta on kirjoitettu, ja jotta voit edelleen ymmärtää asemasi ja tehtäväsi merkityksen. Nouskaa nyt, valon soturit, 9:23. Kätkeytykää. Yhdentyminen on tullut. 9:23.